luojan kiitos, me päästiin nyt helvettiin täältä. Nyt tää peli saattaisi muuttua taas hetkelliseksi jopa mielenkiintoiseksi, koska ei tässä taistelemisessa sikäli mitään vikaa ollut, mutta tämä itse paikka oli kyllä niin helvetin tylsä, että mikäs välivideo toi oli olevinaan. Olisi kyllä ihan hyvin voinut olla olematta, jos siinä tämmöisiä lataustaakkoja tulee lisää. Olisi ollut vaan sama hypätä tähän seuraavaan, mitä tässä nyt sitten tapahtuukaan. Have you seen any of these things before? No, not that I know of. But that raincoat is a little odd. Odd? In a town where it rains so much? Well, the people here rarely go out in the rain. I moved here during high school, and I never really understood why. Can you shed some light on this, George? Oh, well, there's an old story, folklore. It's a fairy tale to me. Something about a killer in a raincoat who appears on rainy nights. A vicious killer in a bright red raincoat. Yeah, that was it. Just a foolish piece of superstition. A rubbish story someone made up. Not many people still believe it, but I guess it's a traditional place. Most of the shops still close up when it rains. School's out too. And since there's no reason to go out, not many people ever wear raincoats. And now the raincoat killer has leapt out from his picture book. Oh, by the way, would you two kindly show me your backs? Our backs? Is this related to the case? The person with the upside-down peace mark in that photo we found. He's our killer. And what makes you so sure about that? Zach and I saw him kill Anna in the Älä lumber nyt mill. Jackia paljasta saatana, siis ei, sä pilasit Right in there. kaiken. Oh, one thing. Please don't ask me about Zach. That's a private matter. Niin. Nyt sä Anyway, teet by itsestäsi showing me aivan your hullu. backs, we can clear up Viimeistään most tässä of my vasta. concerns about you. Isn't that for the best? You do want to remove yourselves from the suspect list. It will make things a lot easier. This is insane. Your methods are rude, insulting, and out of the question. And Emily is a female officer. Forcing her to show you her back is harassment. I don't care if you are FBI or not. You are out of line. Mm-hmm. Mm-hmm. George, it's okay. Let's just show him and get it over with. Emily, are you crazy? Look, we flash our backs and he'll start trusting us a little more. Right? Agent York? Nyt kyllä sun liikkeet ei pysy yhtään synkassa ton äänen kanssa. Mutta siis eihän meidän nyt York Morgan voi hullu olla. Siis kuka tahansa nyt selkeä voisi vilauttaa näin. Eihän siinä ole mitään vikkaa. Eihän tää nyt mitään raiskaamista kuitenkaan. Sen esiaskelhan se kyllä voi olla, mutta se Are ei you vielä paljasta mitään. satisfied now? Yes. My apologies. Now you, George. Ja kappas vaan, Churchillähän semmonen okay. rauhan merkki onkin Can't selässä. refuse it Palista now, vettä. can I? But don't expect to get your way all the time, Agent Morgan. George. Tydy. Aika, jaha. What are these scars? Just like your Mr. Emo. Zach. Something private. I don't have to tell you about it. Of course. Just like Zach. Se on hirveä paljastusten yö. We can understand that, right, Zach? Kyllä, kyllä, täysin voimme ymmärtää. Anyway. Not. This will make things a lot easier from now on. I'm glad to say you're both pretty much off the hook. Thank you for your cooperation. If anyone is suspicious around here, it's him. He's the most suspicious. No en nyt sano. No, Mua oikeastaan I huolestuttaa don't enemmän se think so. tapa, jolla sä viiltelet But he omaa certainly is the selkääsi. most Hyi saatana, irritating. sairas Studied paska. the crime scene. Siis joku mielikuvituskaverihan ei No, ole we have mitään to do verrattuna next. siihen, että toinen vittu George. viiltelee itteensä. Can we arrange to have the town folk gather in one place?
There's some things I want to address with the town folk. Mä haluan katsoa kaikkien selät Very well. läpi. Just in case. I'll arrange to have as many as possible gather in the community center tomorrow. Thank you, George. Hieno huuto. Thank you, George. Tuo musiikki oli kyllä aivan mahtavaa vaihteeksi. Ja siinä oli Murder Site. Perhana kun tuli kuoltua 2 kertaa tossa, mutta... Nämä quicktimeit on kyllä tässä pelissä aika uskomattomia. Siis vittu, että on vähän aikaa reagoida noihin painalluksiin. Vertaa vaikka johonkin Resident Evil 5, anteeksi 4. Siis 5:ssahan niitä ei ollut paljon yhteen niitä quick-time-kohtia. Mutta 4:ssahan, jos on jotain, että pitää näpyttää nappia, niin sillä on annettu aika paljonkin aikaa, eikä nyt tommosia hetken spurtteja ole. Mutta tää peli ei vittuile sen suhteen. Se heittää hitto pallit tiskiin saman tien. No, eiköhän me sen kanssa elätä voi, siis onneksi nuo checkpointit on sentään aina sinne ihan samassa paikassa, että ei tarvitse ravata tosiaan sieltä puhelimelta asti takaisin uudestaan. Vähänkö vois vituttaa. Jatketaan. Payment. Voihan ruhtinas. Kato saatana, mulla on aika paljon itsessä fyffeä tällä hetkellä. Enää ei kyllä varmaan se 100 matokaan enää tuntus missään, mutta... En oo kyllä vielä toistaiseksi kalaa menossa. Katsotaan mitä muuta me kaupungilta löydetään, jos me nyt kaupungille päästään. Jatketaan. Welcome back, everyone. Nyt on kaikki Thomas. hyvin, kun tämä biisi Agent soi. Morgan, it's past 2100. Let's meet up again at the community center tomorrow. I haven't been sleeping much since this all started, to be honest. I'm exhausted. I was just about to suggest the same thing. I'll make arrangements for people to gather between 1500 and 1700. I'll try and get as many people as I can to come, so don't be late, okay? Don't be late. I'll be I there. repeat, don't be The late. community center's on the south side. I've marked it on your Ajahan map. tämäkin hintti oli Thanks, täällä. Thomas. Well then, see you tomorrow. Mistä vitusta se tänne oli ilmestynyt? Mutta joo, niin. En tiedä kyllä mikä tapa se nyt toi oli tuolla Naikkosella, että tosta pitää huomauttaa, että ole ajoissa. Onko mulla mukaan ollut sitten tapana myöhästellä paikoista tapaamisista vai mitähän? Mä oon ollut hyvin pitkälti etuajassa aina. Mutta ei siitä sen enempää, mutta hei, nythän me päästään käymään taas kaupungilla, jos kylässä nyt mitään nähtävää edes yöaikaa on. Se selviää kohta. Ei, mistäs vitusta se kuvakulma vaihtuukaan? Oho, väärä nappi. Ajaa kartta tulee back-nappulasta. Hieno homma. Eipä sillä nyt niin väliä ole, mutta... Tästä vaihtuu kuvakulma, okei. Koittaapa muistaa se jatkossa. Enkö tälleen joku miina taukussa. Onpa hienot nuo sireenin valot. Okay, so I've been thinking about what movie I'd like to watch next. And finally, I've made a decision. Joo, en It's ole always hard kuulla. to narrow it down just to one movie, but I've put a lot of thought into this, and I'm sure you'll agree with me. Sano. 1975, directed by Steven Spielberg himself, the grandfather of panic movies, set in a small town in Massachusetts. That movie made me stay away from the beach for years. I was always afraid that a hand might come floating out of the river. You know what I'm talking about, right? Yeah? It's Jaws. Ah, The underwater camera work, accompanied by that John Williams music. I'd never been that scared by a movie before. But the best thing about it is that it isn't just another panic movie. The mayor who won't close the beach even when there are so many victims. Chief Brody putting the citizens' lives above all else. The film gave a lot of time to the dispute and friction between them. It certainly had a lot of messages for a 2-hour film. That's probably another reason why it was such a record-breaking hit. One of my regrets in life is that I didn't see it at the movie theater.
Guess I was still just a child back then. But still, I wanted to taste that terror in real time. That reminds me, Zach. Did you know this one? Jaws also appears in another movie that was produced by Spielberg, the second Back to the Future. It was directed by Robert Zemeckis, who later made Forrest Gump. That's also a masterpiece, of course, but we'll discuss that another time. So, the scene where Jaws appears is right after Marty McFly goes 30 years into the future. He passes by a movie theater and is attacked by a holographic shark. Marty is shocked, of course, but looking closer, he sees the words, Jaws Part 19. The director is credited as Steven Spielberg Jr. In reality, there were actually only 4 Jaws movies. It was still a great joke. 30 years from 1985 would be 2015. We'll be there pretty soon. I wonder what life would be like by then, Zach. No jos vuosi on nyt 2010 ja meininki on mitä on, nuoriso on ihan pilalla ja rikollisuus ja lainsäädäntö on päin persettä Suomen tasolla, niin ei varmaan kovin kummosta se elämä olisi. Tosin, tossa oli kerrankin semmoista nippelitietoa, jota minä itse asiassa tiesin aika paljonkin jo entuesta, mutta niille, jotka ei ole tietoisia Back to the Futuresta sun muista, niin tossa oli ihan hauskaa infoa taas vaihteeksi. Okei, löysin tämmösen. Katukilpailu. Otetaan osaa, katsotaan mitä tapahtuu. Tai anteeksi, eihän nää katukisoja, vaan checkpoint-ralleja. 2, 1, go! Yes. Alright, ei oo totta. Mä ajan kilpaa helvetti Deadly Premonitionissa aikaa vastaan. Hei vittu, nyt tuli tämä musiikki. Tää on kyllä kunnon rocking tune. En tiedä miksi, mutta jostain syystä tulee Felony 1179 aika vahvasti mieleen. Vaikka ei tää kyllä lähimainkaan samaan tapainen peli. Ai jaha. Sinnekö ei voi aija? No kai nyt tästä ajasta voi ajaa läpi ees. Joho, kyllä voi. Oh. Au. Voi vittujen kevät. This track is messing me up. Up and down. Hienoa kun ajan hajottamisesta saa vitosen kanssa. Yllättäen kontrollit muuttu paljon kauheammaksi mitä tässä pelissä aikaisemmin on ollut. Ja miten vituussa minä tästähän minä pääsen, okei. Missä? Oi vittu, mä lähdin väärään suuntaan. Ei, multa loppuu aika kohta. Go, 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 go. Fuck. Failed. Ei. Pitääkö mun ajaa takaisin sinne, mistä mä lähdin? Kysymys kuuluu, mistä vitusta mä muuten lähdin äsken. Okei, tää muuten näyttää tutulta rampilta. Mä muuten taisin ajaa tästä aikaisemmin. Eiköhän mennä takaisin. Okei, nyt mä tiedän, se oli täällä. Jep. Mä oon ehtinyt kuitenkaan perille, jos mä pitää tänne takaisin ajaa, mistä tulinkin. Otetaanhan uudestaan. Nyt ei mene mikään pieleen, kun mä tiedän, miten ratakin kulkee.